Moikka kaikki! Ajattelin tässä tarjota teille pienen ajelun amerikkalaisessa pikkukaupungissa nimeltä Forks. Ja siinähän tuo Forks meitä nyt toivottaa tervetulleeksi. Tässä on kaupungin toisen pään visittuurisentteri. Ja tässä on sitten myös puutavaramuseo, Forks Timber Museum. Se on ollut täällä aikaisemmin kovasti tärkeä työllistäjä, kun kaupunki perustettiin 1945. Se oli elinkeinojen ykkönen. Nytemmin metsäteollisuus on hiipunut ja isoimmat työllistäjät täällä tällä hetkellä taitaa olla 2 vankilaa ja turismi. Eli tää paikkahan on tunnettu myös Twilight-kirjasta ja TV-sarjasta ja näistä muista kaikista, mitkä siihen liittyy. Asukkaita täällä on 3600 ja jotain 1200-1300 kotitaloutta. 3175 sanoo tuo kyltti, meni vähän yli. No mut sinne päin. Ja täällä on aika paljon motelleja suhteessa paikan kokoon, mutta se tietysti johtuu siitä, että tossa on Olympikin kansallispuisto, jossa pääsee liikkumaan, pääsee kalastamaan, tekee monenlaisia muita juttuja. Merenrantaan ei ole pitkä matka. Ja toki nämä parhaansa mukaan koittaa sitten ottaa ilon irti myös Twilight-turisteista, jotka tulevat katsomaan, että missä se high school on. No, se on tuossa etuoikealla, tuossa missä näkyy toi valkoinen kirkon torni suunnilleen sen takana. Ja sitten täällä nyt on muutamia muitakin nähtävyyksiä. Mutta ennen kaikkea sijainti on hyvä siihen, että tästä on kohtuullisen lyhyt ajomatka monen tyyppisiin nähtävyyksiin mereltä vuorille. Ja hinnathan täällä on ollut todella edulliset. Et mä olin esimerkiksi tuossa motellissa, joka nyt tulee tuossa vastaan etuvasemmalla. Sininen kyltti, missä lukee motel vasemmalla puolella. 65 taalaa yö plus verot. Todella toimiva paikka. Hyvä netti, siistit tilat, kaikin puolin ihan jees. Ja siitä pääsi hyvin retkeilemään eri suuntiin. Muilta osinhan tää on tietysti semmonen, niin kuin monet amerikkalaiset pikkukaupungit tuppaa olemaan, että yksi katu, eli tää on Highway 101 eli 101, kulkee kaupungin läpi niin kuin se on lienee aina kulkenut. Ja kaikki suunnilleen nähtävä, pois lukien nyt sitten asuintalot, joita on tuossa vasemmalla ja oikealla, niin on melkein tämän kadun varressa. Ja tyhjää tilaakin on jäänyt, että joten ei ole vielä maailma valmis tai tila loppu. No ei se täältä kyllä tila lopukkaan, kyllähän tää niin valtava alue jo pelkästään tuo Olympikin vuoristoalue ja muut. Joku tommonen sademetsän taidekeskus on tohon perustettu, näyttää kyllä niin uudelta ja hienolta, että liekö paikallista EU-rahoitusta. Ja niin kuin kaikissa pikkukaupungeissa täytyy olla, niin jommassa kummassa päässä kylää täytyy olla bensikset. Tässä meillä on Tesoro ja Shelli. Tesoro on suositeltava siksi, että niiltä saa ulkomaisellakin luottokortilla tankata suoraan automaattisesti. Ei tarvitse mennä sisälle maksamaan ja sitten lotota, että montakohan gallonaa se on nyt vuokra-auton tankkiin saattaisi tällä kertaa mahtua. Joten siitä sai kätevästi eilen tankin täyteen ihan niin kuin naksurajaan saakka ilman lottoamista. No siinähän se alkoi ollakin. 4 minuuttia ja 16 sekuntia on mennyt kaupungin läpi ja jo kerran valoisin pysähtyneenä, niin ei huonosti. Ja viimeinen 76 ja Subway, oi täältä saa myös jalanpituisia leipiä. Mutta tässähän tämä alkoi olla. Kiitoksia kaikille katsojille. Moida!